Jaahas, tervetuloa viimeisimmän Follow Farmer-jakson pariin. Tässä jaksossa katsotaan vähän viimeisiä sadonkorjuuhommia, tutustutaan meidän sipulivarastoon, katsellaan vähän missä vaiheessa syysviljat on ja muutenkin vähän paketoidaan kautta. Mutta nyt täytyy äkki mennä tekemään sipulikuormaa, koska pakkaamo odottaa raaka-ainetta, niin nyt on vähän kiire, niin mennään äkkiä katsomaan. Sipulin nostot meillä alkaa siinä joskus heinäkuun puolessa välissä ja kesällä nostellaan sitten pikkuhiljaa suoraan aina sen mukaan, mitä tuotanto tarvitsee, mutta sitten jossain vaiheessa syyskuussa ruvetaan sitten nostelemaan täysillä varastoja täyteen ja tässä meidän takana näkyykin yksi varasto-osasto, mitä mennään kohta tonne vähän katsomaan. Sipulit me nostetaan vaihtolavoihin suoraan pellolta. Meillä on Kurjenkaula nostokone, Grimmen nostokone, mikä nostaa ne suoraan vaihtolavoihin ja vaihtolavat sitten tuodaan tänne varastolle, missä ne laatikoidaan sitten erilaisen laatikointilinjaston läpi, niin saadaan ne kaikki sipulit sitten noihin 2,2 kuution puulaatikoihin sitten, mutta käydään katsomaan miltä tuolla ylhäällä näyttää, siellä on siistin näköistä. Elikkä sipulit me varastoidaan tosiaan näihin 2,2 kuution puulaatikoihin. Niitä on tässä varastossa 7 kappaletta päällekkäin, eli nyt ollaan noin 8 metrin korkeudessa tällä hetkellä. Sipulilaatikoiden väliin pakotetaan ilmaa. Ensin pakotetaan lämmintä ilmaa, että saadaan se kuivattua. Sitten kun kuivausprosessi on tehty, sitten ruvetaan jäähdyttämään. Koko ajan pakotetaan laatikoista ilmaa läpi ja jäähdytetään sitten riittävän alas varastointilämpötilaan. Ja sitten vaan varastoidaan siihen asti, kunnes pakkaamo niitä tarvitsee. Et käytännössä joka arkipäivä sitten sipulia viedään pakkaamolle aina pakkaamon tarpeen mukaisesti täältä varastoista. Nyt saavutaan sipulikuorman kanssa tähän Kasvimaa Oyn pakkaamolle Laitilaan. Et Kasvimaa on minun ja 3 muun viljelijän omistama pakkaamo. Me käsitellään käytännössä ympäri vuoden meidän itse tuottamia juureksia. Meillä on peruna, porkkana, sipuli, punajuuri päätuotteina ja vähän muitakin sitten tuotetaan. Ja tosiaan itse viljellään tällä porukalla ja täällä sitten pestään, pussitetaan, pakataan, mitä millekin tuotteille sitten kulloinkin tehdään ja toimitaan tiiviissä hyvässä yhteistyössä sitten kaikkien keskusliikkeiden kanssa, mihin meidän tuotteet sitten markkinoidaan ja ympäri Suomen lähtevät sitten kauppoihin täältä menemään. Eli Kasvimaan pakkaamolla me viedään sinne raakaerät sipulia. Siellä sipulit listitään, eli poistetaan ylimääräiset naatit, koko lajitellaan. Eri kokoisina sitten pussitetaan niihin kokoihin, mitä sitten ikinä halutaan tehdä. Tässä meillä on esimerkiksi Kasvimaa omalla etiketillä oleva 0,5 kilo keltasipulipussi. Niin tässä on yksi esimerkki sitten siitä tuotteesta, mikä sinne kauppaan sitten meiltä lähtee. Että se raakaerä siellä sitten muuntautuu sellaiseksi tuotteeksi, mitä sitten milloinkin halutaan toimittaa kauppaan. No niin, nyt ollaan tässä tämmöisellä vähän erilaisella peltolohkolla. Tässä on ruis ollut kasvussa kesällä, joka on puitu pois. Ja sitten välittömästi puinnin jälkeen niin vedettiin kerran lautasella ja hetken päästä vedettiin uudestaan ja samalla kylvettiin sitten. Meillä on karrierin päällä semmoinen piensiemen kylvölaite, niin me kylvettiin tähän semmoinen 10-15 kiloa öljyretikkaa tänne kasvamaan. Ja samalla niin kuin nähdään, niin meillä on myös jonkun verran jääntiruista sitten jäänyt. Sitten on myös niin kuin luomumiesten oheiskasveja täällä, joku kutsuu rikkaruohoksi, mutta niitäkin täällä vähän. Mutta tässä on niin ajatuksena on se, että me saadaan nyt talveen vasta, nyt ollaan näissä marraskuun inhottavissa keleissä, niin maa ei ole missään nimessä nyt mustana, vaan se on vihreänä. Niin kaikki erosioasiat ynnä muuta on parempia ja kestävyys erosiota vastaan parempi. Meillä on täällä aktiivista juuristoa koko ajan. Saadaan maan kasvukuntoa sitä kautta ennemmin hiukan paremmaksi kuin sillä, että ei olisi mitään. Okei, öljyretikan talvi jossain vaiheessa tappaa, mutta sitten jääntiruis kestää jonkun verran talvea, eli se pitäisi olla koko talven sitten ennemmin vihreänä kuin mustana se pelto, niin saataisiin sitten hiukan paremmaksi sitä maan rakennetta sitten, ettei tehdä samaa kuin vaikka tuossa ojan toisella puolella on sitten taas niin kuin kynnetty pelto vihanneshommien takia saadaan siihen perunaa ensi vuonna, niin se on vaan sitten erilaista sille maalle, jos se on mustana talven tai sitten kun niin tässä missä me nyt ollaan, niin me saadaan se
pysymään vihreänä talven yli ja keväällä sitten vaan jollain huitastaan ne, mitä on joka jäänyt jäljelle, niin huitastaan ne siitä kuoliaaksi kultivaattorilla tai jollain ja kylvetään siihen sitten uudestaan joku puimurikasvi, mikä sitten kylvetäänkään, mutta ajatuksena, että pidetään pelto talven yli vihreänä eikä mustana. Syysviljojen osalta saatiin kylvöön niin syysvehnää kuin ruistakin. Esimerkiksi tässä meidän takana olevalla lohkolla on ollut syysrapsi esikasvina. Ensin glyfolla tapettiin siitä loput rikat ja jäänit, mitä on jäänyt jäljelle. Sitten Horssin hanhenjalkakultivaattorilla muokattiin ja rapidilla kylvettiin. Ja tää näyttää nyt ihan mukavalta tää lohko tässä vaiheessa, suht vihreä. Osalla lohkoista saatiin aika paljon sateita päälle, vaikka oli jopa kynnettyjä maitakin, mitä kylvettiin, niin kosteus jonkun verran vaivasi ja kasvustot jäi vähän valkoiseksi nyt talveen vastaan, mutta keväällä sitten selvii, mitä niistä tulee. Rikkoja ei nyt syksyllä sit ruiskutettu, oli sen verran märkä, että ei oikein päästy kulkemaan järkevästi ja mitään talvituhoaineita yleensä mä en ole kauheasti ajanut. Ei lumihomeet yleensä meillä ollut mikään ongelma täällä saaristossa, mutta sitten vaan nähdään mitä keväällä tulee. Niin toivotaan tietysti huippusatoa, mitään muutakaan. Sadonkorjuu me ollaan saatu nyt jo päätökseen. Sadonkorjun jälkeen tietysti nyt vähän pestään koneita ja laitetaan niitä talviteloille. Mutta myöskin monenlaista muuta tehdään, siemenperunoiden lajittelut meillä alkaa sitten tässä syksyllä ja tietysti sipulin osalta viedään pakkaamolle koko aikaa ja muutenkin kuorma-autolla me ajellaan aika paljon, kun meillä on nyt oma auto, niin me noudetaan itse apulannat uudesta kaupungista ja viljat pääsääntöisesti kaikkea ajetaan itse Naantali-Raisio-akselille ja muutenkin monenlaista hommaa sitten kuorma-autolla tehdään, että koitetaan kaikki rahtiliikenne tehdä itse sitten niin paljon kuin mahdollista, mutta syksy käytännössä sinne jonnekin joulukuulle asti sitten riittää kaikenlaista puuhaa, mutta sitten se alkaa vähän rauhoittumaan, että sit saa hiukan hengättää ja tehdä ehkä jotain muutakin kuin maatalouteen liittyviä asioita. Jaha, ja sitten olisi jäähyväisten aika. Niin Follow Farmer Saagan kuin maanviljelijän kasvukaudenkin ympyrä on sulkeutunut. Tästä samasta kohdasta ensimmäisessä jaksossa lähdettiin innokkaana tonne taaksepäin, päin peltoja, täynnä intoa ja virtaa ja muutakin. Ja nyt se kaikki into ja virtaa saatu aika pitkälti käytettyä ja vuosi on kulunut aikaa ja mies on vanhentunut 3 vuotta, mutta se on semmoista. Suuret kiitokset kaikille seuraajille, kaikille basfilaisille, kaikille Follow Farmerissa mukana olleille yhteistyökumppaneille ynnekkä muille. On ollut erittäin mielenkiintoinen olla mukana tässä ja muutenkin ollut hieno päästä teille kaikille vähän näyttämään pintaraapasuna, että mitä me täällä Tamsaaren tilalla tehdään, mutta mä luulen, että mä menen nyt tonne kotiin ja jos pistäisi vaikka saunan päälle ja menis vaikka vähän lasten kanssa katsomaan piirrettyjä, niin ei siinä muuta kuin morjestetaan kun nähdään. Terve ja kiitos!